Yili. Yili. Joo, olisi kyllä ehkä kuvattiin viniä. Heippa vini. Mutta... Joo, mulla on ollut nyt kesäloma päättynyt ja siihen mukaan eletty. Että kun kesäloma päättyy, niin koulut alkaa ja siihen mukaan. Mikäs maisemat? Ollaan puhumassa peltoa. Näkeekö sitä puumekana? Ketä sä oot mulla? Tsekata. Tsekata. Ai kuinka sitä jos näkyy, niin... Näkyy, niin... Peukut pystyy muutenkin. Mennään tänne. Mun kämppään tavalla vähän. Hämärällä tällä tällaiset näin videojuttuun, jos tarkoittuvalot päälle kaikki Lego-elokuvia sellaisia. Toivokaa mitä jos haluatte Lego-elokuvia. Niitä kun tulee.